Kyllä, nyt mä olen palannut. Ja nyt samalla palataan sitten perusasioiden äärelle. Siis pelkkiä leffa-arvosteluita, ei mitään vitun typeriä tarinajatkumoita, jotka jatkuu jostain 5 vuoden takaisesta mystisestä cliffhangerista. Mitä vittua? Niin kuin mä sanoin, niin me ei tehdä tätä. Eli niin kuin mä sanoin, niin mä olen jälleen valmis katselemaan elokuvia teidän kanssanne, rakkaat ystävät. 5 vuotta sitten about mä lähdin metsään vaeltelemaan, tutkimaan itseäni, etsimään sieluani. Ja sen 5 vuoden aikana mä olen täysin onnistunut pyyhkimään kaikki paskat muistot huonoista leffoista mielestäni. Mä muistan ennen lähtöäni katselleeni kuitenkin semmoisen elokuvan kuin ETV. Mä en muista siitä mitään, koska mä oikeasti pyyhin kaiken. Sen verran mä muistan, että J.P. Simon-niminen herrasmies sen on ohjannut, joten miksei jatkettaisi siitä, mihin jäätiin. Eli otetaan tänään arvosteluun Slugs the Movie vuodelta 1988. Elokuvan ohjauksesta todellakin vastaa Juan Piguer Simon. Leffanhan on tuottanut Roger Cormanin New World Pictures, ja Corman on varmasti ollut hajulla tälläkin kertaa siitä, mikä myy. Vai hetkonen, olisi kyllä kasarin lopulla aika vanha höppänä. No, homma starttaa pariskunnan kalareissulta, jossa juurikaan ilman sen suurempia sadatteluita äijä vedetään veden alle ja rouskutellaan kuoliaaksi. Okei, laitanko nyt oikein levyn tonne soittimeen? Täytyy heti alkuun nimittäin ihmetellä, että onko etanamaailmassa jotenkin normaalia uiskennella vedessä ja pystyykö etanat oikeasti kiskoon täyskokoisen ihmisen veden alle ja rouskuttelee sen paskas. En mä tiedä, ehkä se onkin soittimessa toi jatko-osa Monster Sharkille tai jotain. Kyllä, tämä on Slugs the Movie. Alkutekstit käynnistyvät heti, miten sen meille ilmoittamaan. Jos muuten ihmettelette, miksi leffan nimi on niin hulvaton, eli suomeksi Etanat-elokuva, niin kyseessähän on todella filmatisointi Slugs-nimisestä kioskikirjallisuuden palasesta, joka oli ilmeisesti siinä määrin suosittu, että tekijät halusivat ratsastaa sen maineella oikein kunnolla. Seuraavaksi meille esitellään juoppoäijä, jonka joukko raggareita meinaa litistää autollaan. Hönö kuitenkin selviää säikähdyksellä ja lepertelee koiralleen ryyppysuunnitelmistaan. Come on, we'll grab a couple of snorts. You cry on my shoulder and I'll cry on yours. Come on. Kotiovella hän kuitenkin vetää karvaturille herneet nenään. Kotona hän löytää pilantuneen pizzan, jota maistettuaan heittää sen kellarin rappusiin. Seuraavaksi hän istahtaa sohvalle ilmeisesti kaktuksen päälle, koska saa paskahalvauksen. No. Mutta mitä vittua se huutaa? Get out of here! Don't eat me! No. No. Ulos täältä! Älä syö mua! Älä syö mua! Sitten kun näitä irrallisia vitsikohtauksia on nähty tarpeeksi, tutustumme vihdoin leffan päähenkilöihin, Maikkiin, vaimoineen ja heidän ystäväpariskuntaansa, vaikka Perttiin ja Maireen. Mike ajelee seuraavana aamuna sheriffin kanssa juoppoäijän talolle häätämään tätä vuokra-asunnostaan, ja he saapuvat pihaan aivan täysin tunnelmaan sopivan musiikin saattelemina. Ei vittu, mä en pääse yli tästä. Siis tätä ei ihan varmasti ole sävelletty tähän elokuvaan, vaan tää on jotain vittu jostain Bonanzasta repästyä stokkimusaa. Vittu, siis kenen mielestä tää sopii tähän kohtaukseen? Mike ja sheriffi löytävät ukkelin sohvaltaan pahoin mankeloidun näköisenä naamallaan matoja. Aivan. Matoja, ei siis etanoita. Nyt on niinku matoja. Okay. Järkyttynyt apulaissheriffi kertoo pomolle, että uhrin munuaiset, silmät ja maksa oli syöty. Ja miten sheriffi vastaa tälle? Hän käskee painua vittuun.
I said get lost. Damn it. On siinä mukava mies. Mike menee vähän tutkimaan taloa ja löytää limajälkiä lattialta. Miehet koittavat arvailla, että mikä mahdollisesti on käynyt poloisen hampuusin kimppuun ja ehdottavat syyllisiksi muun muassa rottia ja villikoiria. Eli lisää eläimiä tähän soppaa sotkemaan. Mike on siis paikallinen terveystarkastaja ja yhdessä puhtaana pitolaitoksen kaverin kanssa hän alkaa saada ilmoituksia limaisista tapauksista ja etanoista siellä täällä ympäri pikkukaupunkia. Viemäriputkesta löytyy kissoja ja kanoja ja... Wow, mun koukku lähti liikkuun itsekseen. Paras vaan hiippailla karkuun vai vihkaa, eikä mainita asiasta kellekään. Sitten tulee leffan paras kohtaus. Jippi jää jee! Kasvihuoneessa Harold puuhastelee jotain paskaa, kun hänen vaimonsa tulee sisään ja vaatii saada tietää, mitä nuo limaiset pallot kasvien lehdillä ovat. Kun Harold vastaa, että etanan munia, niin eukko sanoo, vittu, mua ei kiinnosta, mitä ne on. Slugs. I don't care what they are. Just get rid of them. Mutta toi ei ollut edes se hauska juttu, odottakaas nyt. Oh no! Kaksi etanaa on ryömimässä Haroldin hanskan sisään! Älä laita sitä käteen! No niin, meni jo. No niin, ota se pois. Ota pois se. Ota pois se. Siis mitä vittua? Ota hanska pois kädestä! Älä tee mitään muuta! Harold, kuuntele! Ota hanska pois kädestä! Nyt ei ole syytä lähteä liioittelemaan tilannetta! Ei saatana! Harold! Harold vetää 0-100 hulluusasteikolla ja nappaa kirveen avuksi hanskaongelmaansa. Ja jotta se ei olisi vain alakanttiin arvioitu, niin koko vitun kasvihuone räjähtää! Tän on pakko olla vittu leffahistorian suurin ylireagointi mihinkään tilanteeseen. Siis kaksi pientä etanaa siellä hanskassa saa sen äijän hakkaamaan kätensä irti ja räjäyttää vittu sen talon. Mike tutkii kotipihallaan etanaa, joka puraisee häntä sormen päähän. Vittu, mitäs meni tökkimään, saatana? Sitten näemme Mairen leikkelemässä liikkuvaa salaattia. Voi, voi, mahoton sentään! Eikä varmaan huomaa mitään. Perttiä odottaa maukas ateria. Hän alkaakin heti ruuan jälkeen saada kivuliaita vatsakramppeja. Sen jälkeen toisaalla yli-ikäinen rakkarisurffari Tampio menee nussimaan alaikäistä tyttöystäväänsä tämän kotiin. Hän vetelee antaumuksella perse kohti kameraa ja pysähtyy välillä ottamaan vähän huikkaa viskistä. Mutta kuinkas ollakaan panon aikana lattialle on kertynyt melkoinen määrä niljakasta yleisöä. Verenhimoiset etanat raatelevat himonussiat siltä seisomalta. Ja miten tämä on käytännössä mahdollista, on täysin hämärän peitossa, mutta veri- ja suolenpätkät lentelevät silti kovasti. Seuraavana aamuna rikospaikkaa tutkiessaan sheriffi jälleen kerran uhkailee alaisiaan eksessiivisellä väkivallalla ilman mitään syytä. Ja Mike saapuu myös paikalle väittämään, että mutanttietanat ovat irrallaan kaupungissa. Puhtanapitolaitoksen Don soittaa Mikeille kertoakseen tärkeää asiaa, mutta Mikea ei nyt jaksa kiinnostaa. Vasta kun hän kuulee, että viemäreissä on puoliksi syöty kana, kissa ja koira, hän innostuu. Sillä välin Pertti on tapaamassa asiakkaitaan ravintolassa ja valittelee kovaa päänsärkyä. Heidän kilistellessään hänen silmästään räjähtää läjämatoja ja samalla hän itse repii naamansa irti. Varsin normaali tilanne siis. Miettikää sitä ensi kerralla, kun on pikkasen hedaria. Paikallinen tiedemies tutkii sekä matoja että etanoita ja tietää kertoa nyt syyn koko verilöylylle. Etanat ovatkin lihaa syöviä mutantteja, joiden erittämän lima on halvaannuttavaa ja tappavaa hermomyrkkyä. Madot puolestaan ovat niiden parasiitteja, jotka tykkäävät myös loisia ihmisten aivoissa, kunnes räjäyttävät ne. Hyvä, mutta se ei vittu vieläkään selitä sitä, että miten ne uhrit runnellaan sekunneissa siihen kuntoon, kun ne olisi vittu sukeltanut puimuriin. Ja sitten kurkistamme Kaalimaan varastoon, jossa Maajussi on jälleen kerran edellä mainitussa kunnossa, ja hänellä on jo kolmatta kertaa sama prosteettinen pää kuin muillakin raadoilla.
Mike käy räyhäämässä kaupungin eri virastoissa, että tappaja-etanat pesivät vesijohtoverkossa ja uhkaavat räjäyttää jokaisen tienoon pään, jos ei asiaan puututa. Ja toki hänet miltei passitetaan hourullaan siltä seisomalta. Pian itse kunnanjohtaja löytyy kuolleena kullipaljaana vessasta etanoiden peitossa. Harmi, mä olisin halunnut nähdä tässä vielä kerran sen saman tekopään, niin sitten tässä olisi jo jonkunnäköisen juomapelin ainekset kasassa. Mike kertoo Donille, että kukaan ei kuuntele häntä, ja että hän aikoo mennä viemäriin räjäyttämään kaikki etanat kemikaalilla, joka reagoi veden kanssa. Anteeksi, nyt on pakko kysyä, että miten viemäreissä lisääntyvät etanat tulee vesijohtoputkia pitkin hanoista pihalle ihmisten kotiin siis? Onko tämän kaupungin kierrätysinto niin tapissaan, että juomavesi otetaan suoraan lietealtaasta? Siis eikö tätä ongelmaa pitäisi käydä tutkimassa niin kuin vesilaitoksella, vesitorneissa, vedenottamossa, jossain näissä? Niin kuin ei sinne edes vilkasta tässä. Tosin tässä leffan alussa kyllä vähän vihjaillaan, että viemäriputki laskee suoraan järveen, mutta se nyt on jo ihan vitun iso ongelma muutenkin ilman tappajaetanoita. Mainitsinko muuten, että leffa sijoittuu Halloween iltaan? Juu, tästä ei ole muuten sitten mitään muita viitteitä kuin se, että nuoriso kokoontuu Halloween-bileisiin metsään. Mutta muuten koko pikkukaupungissa ei näy yhtä ainutta kurpitsaa tai mitään muutakaan koristekrääsää. Nuorisobileissä jälleen yksi imbesilli yrittää raiskata tyttörukan, jolla kyllä hänelläkään ei kovin terävästi leikkaa, sillä hän hyppää perse edellä karkumatkalla lähimpään isoon avonaiseen paskaviemäriin, joita sijaitsee metsissä ihan randomisti. Toki hänet popsitaan välittömästi, mutta se, mitä mä en vaan tajua, on, että miten noi vitun etanat raahaa ihmisruumiita tällä tavalla. Olkoonkin mutantteja, mutta että vittu, miten? Miten? Mike ja Don hiippailevat myös tunneleissa etanoita tallomassa ja antavat niille ensin vähän shokkihoitoa ennen lopullista iskua. He joutuvat kuitenkin limaisten kavereiden väijytykseen ja veden varaan ja Don raadellaan elävältä, aivan kuin piraajaparvi olisi hänen kimpussaan, ei jumalauta! Mutta mä oon yllättynyt, että tässä on käytetty aivan uutta erikoistehostetta sen luurankopään sijasta. Nämä viemärikohtaukset muuten tuo kovasti mieleen The Blob-elokuvan remakein samalta vuodelta. Voisikohan se olla sattumaa vai mahtaakohan tässä olla käytetty samoja settejä? Who the fuck knows, man? Who the fuck cares? Mike pääsee kiipeämään kadulle, jossa hänen tiedemieskaverinsa jo odottelee räjähtävän kemikaalin kanssa, ja sitten ei muuta kuin... Ja tietysti yksi limanuljaska jää uhkaavasti matelemaan viemärin reunalle, kun lopputekstit alkavat pyöriä. Wow. Siis mieheltä, joka ohjasi ETV:n, mistä mä en todellakaan siis muista mitään, niin tää on aika helvetin koherentti suoritus. Vaikka tämmöisiä idioottimaisia typeriä tapahtumia vyörytetään valkokankaalle yksi toisensa jälkeen sarjatulella, niin tää itse asiassa toimii aika hyvin tän leffan edun. Tuotantoarvot on ihan kohdallaan jokseenkin. Ei vittu! Tahti on tiukka ja Slugs ihan oikeesti muistuttaa niin kun tämmöstä oikeeta hirviöelokuvaa aika paljon. Ja se on hyvä se. Mitä? Täällä on jotain vittu maassa. Mutta siis mun on pakko tunnustaa, että mä viihdyn tän elokuvan parissa yllättävän paljon. Siis mä rakastan tätä elokuvaa. Ai vittu, täällä rupee olla jotain... Maassa. Ai helvetti, älä nää syö mua! Ai, älkää syökö mua! Lopettakaa ulos täältä! Ai! Slugs on itse asiassa hellyttävä elokuva ottaessaan itsensä niin vakavasti. Se on täydellistä aivot narikkaa viihdettä. En ole katkera ollenkaan. Hyvä, näin se pitää tehdä, J.P. Simon. Nähdään ensi kerralla.